No niin, oikein hyvää alkuiltaa sekä tänne saliin Otaniemessä että myöskin streamin varrelle sinne linjoille. Ja tervetuloa meidän tämän syksyn ensimmäiseen Better Business, Better Society-seminaariin. Niin kuin varmasti hyvin tiedätte, me ollaan käyty läpi meidän pääaineita ja olette myöskin kuullut multa moneen kertaan, että meidän kandidaattiohjelmamme on ylivoimaisesti suosituin hakukohde yhteishaussa läpi kaikkien yliopistojen ja kaikkien koulutuslinjojen. Ja tämän Suomen suosituimman linjan sisällä rahoitus on se kaikista suosituin pääaine. Ja tänä iltana on sitten rahoituksen vuoro ja me opitaan, että mitä ihmettä siellä rahoituksessa tehdään nykyään. Ennen kuin mennään siihen, perinteen mukaisesti mä kerron lyhyesti koulun kuulumisia ja oikeastaan ne, jotka olitte viimeksi toukokuussa meidän seminaarissa, saatatte hämärästi muistaa, että mä kerroin meidän strategisista painopistealueista, jota on 3 ja ne on tuossa, eli akateeminen laatu, kansainvälisyys ja kestävä kehitys, ja silloin puhuin muutaman sanan akateemisesta laadusta ja minkä me erityisesti sillä painotetaan tällä strategiakaudella. Sitten niin kuin seuraavaksi listalla on kansainvälisyys ja ihan lyhyesti vain tällaisia mielenkiintoisia tietoja, tietoja, jotka saattaa olla mielenkiintoisia teillekin. Me siis satsataan kovasti siihen, että me ei olla vaan SM-liigajoukkue, vaan oikeasti ollaan merkittävä pohjoismainen, pohjoiseurooppalainen ja kansainvälinen kauppakorkeakoulu, ja kaikki meidän tekeminen satsaa siihen, että me ollaan oikeasti merkittävä myöskin maailmankartalla. Akateemisella puolella, tutkimuspuolella me aika monissa piireissä jo sitä ollaan, kun meidän tutkijat kulkee seminaareissa ja konferensseissa ympäri maailmaa. Sieltä yleensä tulee pikkusen yllättyneenäkin, että ne ties missä Aalto on, ja olivat tosi niin kuin, innoissaan siitä, että aaltolaisiakin on täällä. Musta tuntuu, että me ollaan aika hyvin päästy sille kartalle, ja oikeastaan yksi asia, mikä sitä kuvastaa myöskin on, että meiltä tulee, meidän tutkijat julkaisee huippujulkaisuja ihan siellä top lehdissä hyvin säännöllisin väliajoin, ja niitä tulee läpi meidän koulun kaikilta meidän 6 laitokselta. Se, missä kansainvälisyydessä meillä on vielä työsarkaa, on, että me pystytään houkuttelemaan laajemmin kansainvälisiä opiskelijoita, nimenomaan niitä huipputalentteja ympäri maailmaa, ja sen eteen me tehdään kovasti töitä. Tänä syksynä, tämä syksy on mahtavaa aikaa yliopistomaailmassa, kun opiskelijat ja varsinkin uudet opiskelijat tulee takaisin kampukselle. Siitä on nyt meillä pari viikkoa aikaa, kun meillä oli se ihana kokemus taas tänä vuonna. Meillä aloitti yhteensä kandidaatti-, maisteri- ja tohtoriohjelmissa tänä syksynä 961 opiskelijaa. Ja heistä 17% on sellaisia, joilla ei ole Suomen passia taskussa. Ja tuo on sellainen prosentti, se ei ole huono ollenkaan, kun ottaa huomioon, missä päin maailmankarttaa me ollaan, mutta samaan aikaan me työstetään siihen, että me ollaan oikeasti houkuttelevaa ja tavallaan vaihtoehto nuorille ympäri maailmaa, kun he miettivät, että lähtisivätkö he opiskelemaan vaikkapa Lontooseen tai Kaliforniaan tai Otaniemeen. Meidän henkilökunta on erittäin kansainvälistä jo nyt. Mulla oli itselläkin pieni yllätys, kun mä kaivoin tuon datapisteen tässä aikaisemmin viikolla. Jos me katsotaan meidän koko akateemista henkilökuntaa, ja nyt ei puhuta koko Aallosta, vaan puhutaan ainoastaan kauppakorkeakoulusta, niin 36,5% meidän henkilökunnasta tänä päivänä on sellaisia, joilla ei liian ole sitä Suomen passia taskussa. Ja kaikki meidän tutkija- ja professorirekrytoinnit tänä päivänä on globaaleja rekrytointeja, ja ne houkuttelee kyllä erittäin tasokasta kaartia hakemaan ympäri maailmaa. Ja musta se on ihan mahtava asia, että Otaniemi on tullut varsin kansainväliseksi saarekkeeksi Suomessa, ja siitä voi olla ylpeä. Että me todellakin, niin kuin tuossa jo sanoin, meidän tavoitteena on pelata ei SM-liigassa, vaan ihan siellä MM-kisoissa. Tiedätte myöskin, jotka olette käyneet tässä viime kevään aikana, että mulla on tällainen perinne myöskin tähän alkuun, että mä kerron, missä meidän varainhankintakampanja menee. Meillä on 2-vuotinen kampanja käynnissä 25-26,
eli ei olla ihan vielä puolessa välissä. Tavoitteena 1500 yksittäistä lahjoittajaa ja 30 miljoonaa lahjoitettua euroa. Kesän aikana nuo numerot on kasvanut ihan mukavasti. Voin sanoa, että esimerkiksi Jaakko Honko luentojen yhteydessä muutama viikko sitten tuli mukavasti lahjoittajia, myöskin innostui sen tilaisuuden yhteydessä lahjoittamaan koululle. Ja todellakin iso kiitos kaikille teille, jotka näytte noissa numeroissa. Ja voin rohkaista, että 50 € on merkittävä lahjoitus. Tietenkin miljoonakin on merkittävä lahjoitus, mutta joka ikinen lahjoitus merkitsee meille tosi paljon. Ja myöskin se, että me saadaan laajalla jakaumalla lahjoittajia mukaan tähän kampanjaan, kertoo siitä, miten paljon me merkitään meidän alumneille ja yhteiskunnalle laajemminkin. Kauppakorkeakoulun sisällä meillä on 3 lahjoituskohdetta tässä kampanjassa, ja ne on omistajuus, opiskelijavaihdot ja sitten kauppakorkeakoulun yleinen strategia. Ja jos yhtään kiinnostaa, niin ihan mielelläni keskustelen asiasta lisää vaikkapa tänä päivänä tämän seminaarin jälkeen. Mutta nyt en vie teidän aikaa sen enempää, vaan päästetään illan tähdet lavalle. Eli meille tulee rahoituksen aineesta kertomaan Salla Pöyry ja Peter Nyberg Rahoituksen laitokselta. Tervetuloa. Kiitos. Noin. Hei, kiitos Timo paljon, että esittelit mut ja esittelit myös koulun, vaikka kaikkihan täällä tuntee jo kauppakorkeakoulun vai mitä. Ja kiitos siis ennen kaikkea teille, että olette saapunut paikalle vapaaehtoisesti luentosaliin, että ei aina koske kaikkia meidän opiskelijoita, mutta alumneja se yleensä koskettaa, eli ihmiset haluaa tulla tänne takaisin, ainakin 1 illan ajaksi sitten. Ja kiitos totta kai myös teille, jotka seuraatte tätä striimiä livenä. Eli jos tehdään nopea esittely, suurin osa teistä varmaan tunne mua, ehkä jotkut tuntee, niin mun nimi on Peter Nyberg, mun rahoituksen proffa, olen myös tällä hetkellä rahoituksen laitoksen johtaja. Ja mun historia on semmoinen, että mä tulin kauppikseen ja siitä on 16 vuotta sitten. Eli valmistuin tohtoriksi Hankkenilta. Oli yksi ensimmäistä, jotka uskalsivat mennä sen tien toiselle puolelle, Arkadiankadun toiselle puolelle, Helsingin Leveintiä, jos muistat aikoinaan Töölössä. Tulin tänne ja siitä lähtien mä sitten on ollut täällä näin ja nähnyt aika paljon näiden vuosien aikana. Mun kollega, haluatko sä sanoa pari sanaa vielä itsestäsi tähän vaiheeseen? Jos esittänyt nopeasti, niin se on hyvä, että tutuksi heti alussa. Toimiiko mikki? Joo, eli Salla Pöyry rahoituksen työelämäprofessori, eli edustan vähän erityyppistä kompetenssia ja profiilia laitoksella, ja mä olen nyt kohta 2 vuotta laitoksella. Petrin tavoin 2014 väitellyt myös Hankkenin puolelta, ja kerron vähän enemmän kohta, että mikä ihmeen työelämäprofessori ja miten mä oman roolini täällä näen. Mutta tosi mukava ja hienoa on ollut tutustua kampukseen ja koulun toimintaan. Jeps. Teen paluun. Kiitos Salla. Ja älkää huolehtiko, Salla palaa kohta lavalle jonkun ajan kuluttua ja saatte kuulla hänenkin mietteitään omasta urastaan ja siitä, mitä hän tekee täällä meidän laitoksella. Mutta hei, mä haluan oppia tuntea yleisööni vähän paremmin. Niin semmoinen kysymys, jos voitte viitata, että moniko teistä on aikoinaan joko opiskelurahoitusta pääaineena tai ottanut jotain kursseja rahoitusta, otetaanko pääaine? Moniko opiskelurahoitusta pääaineenaan? Kyllä, ihan hyvä, iso lukumäärä. Ja varmaan monet teistä on kuitenkin ottanut jonkinlaisen kurssirahoitusta aikoinaan perusopetuksessa ja muuta. Loistava homma. Niin tietää vähän, että ketä täällä salissa on. Moi. Joo, eli mehän ollaan kasvettu aika paljon. Eli ehkä te, jotka opiskelitte 90-luvun alussa, 2000-luvun alussa, niin tunnette ehkä joitakin näistä naamoista, mitä näette tässä näin, mutta paljon on myös tullut uusia naamoja tähän viime vuosien aikana. Eli vuonna 1990, kun rahoituksen ainetta rakennettiin täällä kauppiksessa, niin meillä oli 1 rahoituksen professori,
joka tällä hetkellä, eli henkilökunta oli yksi rahoituksen aineessa tietyssä mielessä. Ja tämä oli tietenkin Eero Kasanen, nykyään professori emeritus, joka oli myös rehtorina kunniakkaasti pitkään Helsingin kauppakorkeakoulussa. Jos me ajatellaan sitä tutkimusta, mitä me tehdään, niin mä uskaltaisin väittää, että me ollaan yksi Euroopan johtavia rahoituksen laitoksia tutkimuksen laadussa ja impactissa mitattuna. Ja se on tietenkin silleen hieno asia, että saa olla niin hyvässä työyhteisössä. Vähän meidän historiaa, aineen historiaa. Siis aluksi on hyvä tietää, että rahoitustiede, jotkut kutsuvat sitä rahoitukseksi, mä haluan kutsua sitä rahoitustieteeksi, niin me ollaan aika nuori tieteen ala. Voidaan sanoa näin, että noin kansainvälisesti rahoitustieteen historia alkaa 50-luvulta, milloin Harry Markowitz kehitti portfolio-optimointiteoriaa, miten luoda optimaalinen sijoitussalkku. Hän otti sitten odotetun tuoton ja salkun tuottojen varianssin huomioon tässä analyysissä. Ja samaan aikaan sitten myös herrat Modigliani ja Miller kehitti pääomarakenneteoriaa. Yritti ymmärtää, että miten yrityksen tulisi valita oma rahoituksensa. Paljonko omaa pääomaa, eli osakepääomaa, omistajien rahaa, ja paljonko vierasta pääomaa, eli paljonko pitäisi ottaa lainaa. Miten balansoidaan näitä kahta. Ja noin niin kuin ne ensiaskeleet rahoituksessa. Ja pikkuhiljaa sitten rahoitus alkoi erkaantua taloustieteestä ja laskentatoimesta. Että siitä tuli ihan oma tieteen alansa. Suomessa aika aikaisin itse asiassa, verrattuna moniin muihin maihin Pohjoismaissa ja myös Euroopassa, niin itse asiassa ensimmäinen rahoituksen ohjelma Suomessa oli Hankkenilla. Vuonna 1974 aloitettiin, eli hyvin aikaisessa vaiheessa. Mutta ensimmäinen rahoituksen väitöskirja, eli sellainen väitöskirja, missä tutkittiin nimenomaan rahoitusteemoja. Ja tässä tilanteessa se teema oli suomalaisen osakemarkkinan tehokkuus, miten hyvin informaatio näkyy osakkeiden hinnoissa ja miten paljon kurssit heijastelee uutisia, miten nopeasti ne reagoi. Niin se oli Antti Korhonen, joka väitteli meiltä, tai Helsingin kauppakorkeakoulusta vuonna 1977. Sitten vähän tämän jälkeen rahoitusta alettiin opettaa, eli tuli tämmöisiä yksittäisiä kursseja, missä opetettiin rahoitusteemoja. Ja sitten ensimmäinen professuuri, mikä nimenomaan keskittyi rahoitukseen, oli niin kuin mä aiemmin jo sanoin, Eero Kasasen professuuri vuonna 1990. Rahoituksen opetusohjelma, eli se missä moni teistä on aikoinaan käynyt, perustettiin vuonna 1991. Eli silloin ensimmäiset opiskelijat aloitti tässä ohjelmassa. Ja siihen aikaan tämä kiintiö, monta opiskelijaa sai valita tai pystyi tulemaan rahoitukseen, se oli 15. Eli aika pieni määrä opiskelijoita, jotka aluksi hyväksyttiin tähän ohjelmaan. Totta kai ymmärrettävästi se oli uusi ohjelma, haluttiin vähän testata varmasti asioita, mä en tiedä. Se oli ennen mun aikaani. Mutta hakijoita oli 65. Eli aika moni karsiutui sitten pois siitä. Ja samana vuonna itse asiassa myös, jotka olette opiskelurahoitusta pääaineena, perustettiin myös ainejärjestö, opiskelijajärjestö KY Finance, joka nykyään tunnetaan nimellä Aalto Finance. Ja siitäkin olen itse asiassa niin tyytyväinen, että meillä laitoksella on todella läheinen suhde meidän opiskelijajärjestön, KY Financein, Aalto Financeen. Ja tämä ei päde kaikkiin pääaineisiin, mutta meillä on hyvä yhteistyö. Meillä on paljon interaktiota heidän kanssaan. Sieltä tulee kommentteja, miten kursseja voisi kehittää. Ja totta kai myös vähän toiseen suuntaan, että miten opiskelijat voisivat ehkä oppia paremmin, opintotekniikoita ja muita. Mutta se on niin kuin hienoa, mutta toivon, että tämä jatkuu myös tulevaisuudesta. Hyvä yhteistyö. No, tuttuja nimiä ehkä seuraavalla bullet pointilla. Matti Keloharju aloitti assistenttina vuonna 1992 ja vuotta myöhemmin Vesa Puttonen tuli taloon. Hän oli sitten vähän aikaa poissa sen jälkeen bisneselämässä, mutta palasi kumminkin tänne ja on ollut täällä siitä lähtien. Ja sitten Matti Suominen tuli ulkomailta meille vuonna 2003. Ja sitten, mä näen, että täällä on myös ihan laskentatoimen edustajia
facultysta, eli laskentatoimen laitokselta, niin mehän oltiin pitkään osa me oltiin pitkään osa laskentatoimen laitosta. Se oli laskentatoimen ja rahoituksen laitos. Meillä oli hyvä yhteiselo, asiat sui hyvin, mutta sitten jossain vaiheessa niin päätettiin, että rahoituksen aineen tulisi ehkä itsenäistyä, niin meistä tuli oma laitoksemme, rahoituksen laitos ja laskentatoimen laitos sitten. Rahoitus tippui siitä nimestä ja laskentatoimi oli sen jälkeen sen laitoksen nimi ja laskentatoimen laitos. Mä uskallan väittää, että vaikka tuli tämmöinen ero, se oli hyvin tämmöinen niin rakastavaisten välinen ero, koska me ollaan hyvin kavereita vielä laskentatoimen kanssa myös, ja tehdään paljon yhteistyötä ja noin. Eli se tarkoitti vaan sitä, että se oli vain tämmöinen hallinnollinen päätös, mutta ei mitenkään perustunut ihmissuhteisiin tai vastaaviin. Okei. Mitä koulutusta me tarjotaan? Ja mennään kohta vähän tähän koulutukseen, miten se ehkä on muuttunut vuosien mittaan ja miten me opetetaan meidän opiskelijoita. Eli me tarjotaan periaatteessa 3 eri ohjelmaa. Eli rahoituksen kandidaattiohjelma on ensimmäinen. Tämä ei ole siinä mielessä vielä itsenäinen ohjelma, koska tämä on siis osa kauppatieteiden kandidaattiohjelmaa. Ja se ohjelma, mikä me tarjotaan siinä sitten on tämä pääaine, rahoituksen pääaine. Meillä on myös rahoituksen maisteriohjelma, mikä on oma ohjelmansa. Eli se on tietysti myös meidän vastuulla, ja ihmiset tulee opiskelemaan nimenomaan rahoitusta sinne. Ja sitten meillä on myös rahoituksen tohtoriohjelma, mikä on pakko mainita tässä, koska me ollaan myös tuotettu hyvin menestyneitä akateemikkoja, jotka ovat lähtenyt maailmalle ja sitä kautta tuonut näkyvyyttä Aallolle, mutta Suomelle myös. Ja se on kiva. Onko meidän rahoituksen pääaine sitten suosittu? Onko meidän pääaineelle kysyntää opiskelijoiden keskuudessa? Timo taisi jo viitata tähän vähän, kun hän sanoi, että me ollaan se, voisi ehkä sanoa suosituin pääaine, mutta ainakin haetuin pääaine Suomen parhaimmassa kauppakorkeakoulussa. Eli tuossa kuviossa näette viime vuosien tilastoja. 2025 on totta kai ihan niin kuin tältä syksyltä tai keväältä. Ja te näette, että sanotaan, että pitkään me otettiin vain 60 opiskelijaa ohjelmaan. Vuodesta 1998 suunnilleen vuoteen 2017 tämä kiintiö oli 60 opiskelijaa. Mutta sitten pikkuhiljaa me ollaan kasvatettu tätä kiintiötä niin, että se nyt on 90. Ja mistä tämä kasvu johtuu? No, kasvu johtuu ihan vain siitä, että kysyntää asiantuntijoille on myös tämän koulun ulkopuolella aika paljon. On enemmänkin kuin meitä myös pystytään tuottamaan, mutta onneksi muutkin yliopistot tuottaa asiantuntijoita tällä alalla. Ja sitten totta kai samalla myös opiskelijoiden määrä kauppakorkeassa on kasvanut. Kasvuu, eikä me pystytä pitämään sitä kiintiötä 60, koska jossain vaiheessa tietenkin myös meidän rahoitus alkaa laitoksena heikentyä, koska me ei enää kouluteta tarpeeksi opiskelijoita suhteessa siihen, mitä koulu tulisi kouluttaa. Mutta on hyvä tilanne siis siinä mielessä. Ja jos katsotte, että moniko ensimmäisen vuoden opiskelijoista, ensimmäisen vuonna käydään kaikki peruskurssit eri pääaineissa, ja sitten valitaan pääaine, niin yleensä noin 40% ensimmäisen vuoden opiskelijoista haluaisi tulla rahoitukseen, eli laittaa rahoituksen ykköstoiveeksi. Ja sitten me karsitaan näistä opiskelijoista 75 tai 90 riippuen vuodesta. Aikaisemmin se oli tämän keskimääräisen arvosanan mukaan, nyt se on rahoituksen perusteiden tentin pistemäärän mukaan, mutta jonkinlaista karsittua on tietenkin pakko suorittaa jollain mittarilla, jotta me ei hukuta sille opiskelijalle, että me pystytään ottamaan vain noin 90. Toinen semmoinen hyvä, eli minulla oli siis suosituin pääaine hakijoiden keskuudessa, ja tämä koskee sekä naisia ja miehiä. Mulla on myös naisten keskuudessa se suosituin pääaine ykkösvaihtoehtona. Eli sekin on todella hyvä juttu, että ei mitenkään miehinen pääaine, tämmöinen, mitä yleensä jengi luulee alun perin, vaan ei. Meillä on myös paljon kiinnostusta halki skaalan. Okei. Miltä meidän kandidaattiohjelma näyttää? Mä puhun vähän myös, että miten me opetetaan tätä kandidaattiohjelmaa. No,
Ekana vuonna on siis rahoituksen perusteet, joka me tarjotaan, mikä periaatteessa käy kyllä läpi kaikki nämä aiheet, mitä mitä tässä kandidaattiohjelmassa opetetaan niin kuin tulevilla kursseilla, mutta se on vain pintaraapasu. Se on teaseri, että tulkaa rahoituksen opitte just näistä asioista enemmän. Ja ensimmäinen kurssi, mikä itse asiassa alkoi tuossa 2 viikkoa sitten nyt, meidän toka vuoden tai ensimmäisen vuoden rahoitusopiskelijoille, mutta toisen vuoden kauppisopiskelijoille, on Corporate Finance eli yritysrahoitus. Ja siellä teemoja, mistä siellä keskustellaan, on esimerkiksi se, että miten yritysten pitäisi arvioida investointiensa kannattavuus. Mitä eri metodeja siihen on, mitä ongelmia tällaisista laskelmista voi syntyä, miten nämä investoinnit tulisi rahoittaa. Jostain se rahan on tultava, mitä voidaan sitten investoida, mitä voidaan laittaa projekteihin. Mitä rahoituskanavia on ja mistä saada rahoitusta mahdollisimman halvalla. Pitäisikö olla omaa pääomaa enemmän, omistajat laittaa lisää rahaa, rahoitamme toimintaa sitä kautta, vai pitäisikö ottaa lainaa, velkaa, vierasta pääomaa. Mikä on tämä optimaalinen niin kuin tasapaino näiden välillä. Siellä puhutaan myös hyvästä niin kuin hallintojärjestelmästä ja ylipäätään niin kaikista tämmöistä asioista, mitkä liittyy yritysrahoitukseen. No sen jälkeen tulee ekonometriaa, ja se on enemmän ehkä valmistaa ihmisiä tähän kandidaattitutkielmaan, mikä he joutuu tekemään. Tämä on oikeastaan niin kuin tutkimusmetodeja sisältävä kurssi. Mutta tästä on myös hyötyä niille opiskelijoille, jotka ehkä haluaa sitten tulevaisuudessa suuntautua vähän kvantitatiivisemmalle niin kuin, alalle, rahoitussektorilla vaikkapa, koska monet näistä metodeista, mitä tuolla opitaan, on myös hyödyllisiä siinä oikeassa elämässä. Sitten tulee Investments, sijoituskurssi, joka käsittelee just optimaalista portfoliota, salkurakentamista, miten yhdistää eri arvopaperilajeja sijoitussalkkuun, tällaisia kysymyksiä. Ja sitten lopulta niin kuin meillä on tämmöinen niin kuin optiokurssi, missä käsitellään optioita, muita johdannaisia. Sitten meillä on Vesa Puttosen luennoima hyvin suosittu kurssi Financial Markets and Institutions, mikä käsittelee rahoitusmarkkinoita ja niitä instituutioita, mitä siellä on. Se on tärkeää, että opiskelijat tietää vähän, että mikä on pankki, mikä on investointipankki, mitä toimijoita rahoitusmarkkinoilla on, siis instituutioiden muodossa. Ja Capstone-kurssi, mikä on oikeastaan kurssi, minkä tarkoitus on kerätä yhteen kaikki se tieto, mitä kandidaattiopintojen aikana on saatu. Meillä se on valuation, eli arvonmäärityskurssi. Eli millaisia laskelmia meidän tulee tehdä, kun me halutaan löytää jonkinlainen arvo yritykselle. Mikä on Nokian oikea arvo? Tai mikä on joku pienemmän, ehkä ei listattu yrityksen markkina-arvo, jos me haluttaisiin myydä se tuleville sijoittajille. Eli valuationi. Ja tuo on myös hyvin tämmöinen hands-on-kurssi. Nyt menen vähän siihen, että miten me opetetaan rahoitusta. Eli tässä on myös niin kuin real life, oikean elämän keissi aina mukana. Pari vuotta sitten opiskelijan piti löytää arvo Ahlström Munksjölle. Sitten oli Lassila ja Tikanoja muistaakseni viime vuonna. Yleensä me tehdään välillä myös yhteistyötä niin kuin näiden tahojen kanssa, eli näiden firmojen kanssa, kun meillä on näitä keissejä. Muutenkin on tietenkin tärkeää, että me tuodaan niin kuin myös tätä käytännön elämää meidän välillä vähän teoreettisille kursseille. Meillä on tietenkin vierailijaluennoitsijoita, yleensä alumneja, ei aina, mutta aika usein alumneja. Meillä on paljon case-pohjaisia tehtäviä kursseilla, missä yritetään niin oikeastaan niin simuloida sitä todellista maailmaa siellä ulkopuolella, soveltaa niitä asioita, mitä opitaan luokkahuoneessa todellisiin tilanteisiin, joko keksittyihin tai ihan aitoihin tilanteisiin niin kuin historiassa. Että mitä tässä pitäisi ajatella, mitä tässä olisi pitänyt tehdä. Ja meillä on totta kai opiskelijaesityksiä myös, eli opiskelijat oppii esiintymistaitoja, ainakin jossain määrin. Ja tietenkin myös ryhmätyötaitoja, koska suuri osa näistä kurssitehtävistä tehdään ryhmissä. Ja yleensä niin kuin jo tuossa vaiheessa, kun käydään 3. vuotta, eli periaatteessa tämän kandiohjelman 2. vuotta, eli viimeistä vuotta, niin suuri osa opiskelijoista on jo löytänyt jonkinlaisen harjoittelupaikan itselleen, internshipin.
eri niin kuin firmoista. Yleensä rahoitusalalla, mutta voi myös olla niin kuin konsulttifirmoja, McKinsey ja vastaavia. Ja suurin osa, niin kuin varsinkin siinä vaiheessa, kun siirrytään maisteritasolle, niin aika iso osa meidän opiskelijoista on jo koko päivä työssä. Voi olla harjoittelupaikka, mutta se on koko päivä työtä, mikä tietenkin meidän kannalta, no se on positiivinen ongelma, mutta totta kai se vähän hidastaa opintoja. Mutta parempi niin, kuin että ei olisi lainkaan kysyntää meidän opiskelijoille. Okei, ja se on tärkeää tuoda niin kuin tätä käytännönläheisyyttä myös mukaan kurssille, että se vaan jää teoreettiseksi keskusteluksi. Ja sen takia, että on myös tärkeää, että opiskelijat näkee, miten akateemisia tutkimustuloksia ja teoriaa voidaan soveltaa ja miten sitä sovelletaan myös siellä ulkona oikeassa maailmassa. No niin, ja tuossa on vielä tämmöinen, jos mennään tähän äskeiseen kandiohjelmaan, me otetaan aika tiukka ote meidän opiskelijoista. Monissa muissa kandidaattiohjelmissa, pääaineissa, opiskelijoilla on enemmän valinnanvaraa. Voit valita tämän kurssin tai sitten tämän kurssin niin kuin pääaineen sisältä. Me ollaan haluttu laittaa meidän opiskelijat tietysti putkeen. Nämä on ne kurssit, mitkä teidän täytyy ottaa. Sitten voitte ottaa vapaa-valita se kurssi pääaineen ulkopuolelle sitten ilman muuta. Ihan sen takia, että on niin kuin meidän käsitys siitä, että mitkä on ne taidot, ainakin ne minimitaidot, mitä valmistuneen kandidaatin tulisi osata. Ja voisi sanoa, että toi paletti ei se ehkä ihan kokonaan täytä ehkä niitä minimitaitovaatimuksia, mutta se on niin vaikea nähdä, miten jos jonkun noista kursseista jättäisi pois, te, jotka työskentelette rahoitusalalla tai olette käyneet rahoituksen pääaineen, niin jos jonkun noista kursseista jättäisi pois, niin kyllä se jäisi semmoinen aukko yleissivistykseen, mitä tulee rahoitusmaailmaan. Ja opiskelijatkin tykkää tästä. Voisi kuvitella, että mitä enemmän valinnanvapautta, tyytyväisempi opiskelijat on, mutta ei päinvastoin. Me saadaan nimenomaan kiitosta siitä, että opiskelijat tietää, miten heidän tulee opiskella. Ne valmistuu myös kandidaatiksi lähes aika pitkälti osin tavoiteajassa. Ja se myös ehkä vähentää stressiä nuorilla opiskelijoilla. Pitäisikö minun valita toi kurssi, mitä mä menetän, että valitse sitä. Mutta maisteriohjelmassa puolestaan sitten tätä valinnanvapautta tulee enemmän. Ja meidän opiskelijat voi keskittyä noin laajasti ottaen niin kuin enemmän, jos haluaa keskittyä yritysrahoituspuolelle. Sieltä löytyy paljon valinnanvaraa. Jos se haluaa enemmän ehkä niin kuin markkinapuolelle, asset managementtiin, varainhoitoon, sieltäkin löytyy kursseja, mistä valita. Mutta ei siis tarkoita sitä, että on pakko valita jompikumpi näistä, mutta ollaan vain jaoteltu nämä kurssit noiden kahden niin kuin teeman alle. Sieltä voisi ottaa muutaman noston, ihan vain jotta, toimiiko toi, no joo, ei se mitään. Ihan muutama nosto tosta, eli totta kai meillä on Advanced Corporate Finance, eli mennään syvemmälle yritysrahoituksen ihanaan maailmaan, mutta meillä on myös käyttäytymistiedettä mukana jollakin kursseilla, niin kutsuu Behavioral Finance. Ihmisethän ei aina tee rationaalisia päätöksiä, ainakaan sijoittajat. Jokainen varmaan tunnistaa sen itsestään, että ainakin minä tunnistan itsestäni sen, että mä teen välillä hyvin tyhmiä päätöksiä. Jälkikäteen ajateltu, mä tiedän, että jos mä olisin ajatellut asiaa vähän enemmän, mä olisin huomannut, että se ei ollut oikea päätös. Ja totta kai tämmöiset sijoitusvirheet vaikkapa, myös ne virheet, mitä toimitusjohtajat ja hallitukset tekee, mitä olisi voitu välttää, jos oltaisiin ajateltu, jos oltaisiin vältytty tietyiltä psykologisilta vinoumilta, niin on tärkeää oppia näitä tietenkin, että mitä nämä vinomat voi olla, koska se on ehkä ainoa tapa oppia välttymään niiltä. Vai mitä? Meillä on tämmöinen fuusiokurssi, eli Mergers and Acquisitions, yritysostot. Meillä on myös fintech-kurssi, aika uusi kurssi, mitä yksi meidän siis näistä Professor of Practice työelämäprofessoreista Timo Penttilä opettaa. Missä puhutaan just niin kuin uudesta teknologiasta rahoitusalalla, financial technology. Eli siinä me jälleen kerran tuodaan sitä niin kuin nykymaailmaa mukaan meidän opiskelijoille. Semmoinen asia, mikä myös on hyvin suosittua nykyään kaikkialla, on kestävyys, kestävä kehitys. Ja myös niin kuin ihan tutkimusalana on syntynyt semmoinen uusi ala, mitä kutsutaan nimellä Sustainable Finance. Eli miten rahoitusmarkkinoita, niitä ideoita, mitä rahoitusteoriassa on kehitetty, pystytään käyttämään hyödyksi.
jos me halutaan vaikkapa taistella ilmastonmuutosta vastaan tai luonnon monimuotoisuuden katoamista vastaan. Sustainable finance. Ja miten yritysten pitäisi ehkä rakentaa toimintaansa, jotta se toiminta on ympäristön kannalta ja yhteiskunnan kannalta kestävää. Tai siis tarkoita sitä, että kestävää rahoitus, että kestäviä rahoituksen lähteitä, sustainable finance, vaan kestävyyttä niin kuin laajemmassa mittakaavassa. Sallan kurssi, mistä varmaan puhuu vähän enemmän, on Ownership and Governance, omistajuuden kurssi, ja myös miten hyvä yrityshallinta voidaan rakentaa, ja mitä ongelmia voi syntyä. Ja mitäs muuta? Onko siellä muuta, mitä kannattaisi nostaa esille tässä? Kaikki on tärkeitä kursseja. Meillä on myös alternative investments, eli vaihtoehtoiset sijoitukset, joita käydään läpi hyvin tarkasti, tutkimuspainotteisesti, mutta totta kai myös siinä on mukana myös itse asiassa myös ulkopuolisia tahoja, eli ihan siis rahoitusmarkkinoilla toimivia tahoja, jotka pitää vierailijoille luentoja ja muuta tällaista. Toi siis meidän maisteriohjelma pitkälti. Lopuksi, ja tähän ei käytä paljon aikaa, mä haluan painottaa sitä, että tohtoriohjelma yleensä kestää 5-6 vuotta, että ihminen valmistuu tohtoriksi, vaikka nyt valtiovalta haluaisi ajasta 3 vuoteen, mutta se on ainakin meidän alalla mahdotonta. Ja toi 5-6 vuotta ei siis kulu noiden kurssien läpikäymiseen. Joillakin ehkä joo, mutta ei pääsääntöisesti. Kursseihin käytetään noin 1,5 vuotta. Sitten on sitä tutkimustyötä sen jälkeen. Kirjoitetaan se väikkäri. Yritetään saada mahdollisimman hyvää tutkimusta. Ja meillä on ollut todella hyvä. Ja sen jälkeen meidän tohtoriopiskelijat, jotka valmistuu tohtoreiksi täältä meiltä, me ei palkata heitä. Aalto on meidän laitoksen ja rahoituksen professoreiksi. Ei palkata omia opiskelijoita. Ja sen takia se helposti johtaa nepotismiin ja muunlaiseen tämmöiseen toimintaan. Siis ainakin riski siihen on siis olemassa. Vaan he joutuu menemään jonnekin muualle. Ehkä yleensä ulkomaille. Ja meillä on todella hyvä tämmöinen placement, niin kuin, todella hyvin niin kuin sijoittuneita tohtoriopiskelijoita, jotka valmistuvat tohtoreiksi. Samuli Knupfä meni London Business Schoolin professoriksi, sitten Norjaan sieltä BI:hin ja palasi meille. Itse asiassa monet haluavat palata meille, sekin on kivaa, kun synnyinmaa kutsuu. Ja meillä on myös moni muita, jotka niin kuin päässyt ihan näihin huippuyliopistoihin, meidän opiskelijoita, proffiksi. Ja se on aika iso juttu itse asiassa, mistä moni ei ole tietoinen. Mutta tulipa sanottua jopa internetille, livestreamiin. Okei. Vielä vähän, jos mietitään. Mä uskoisin, jos katsotaan opiskelijakyselyitä, työelämäpuolet tulevia niin kuin vastauksia kysymyksiin, miten tyytyväisiä olette meidän opiskelijoihin ja katsotaan, miten hyvin meidän opiskelijat saa työtä, niin voisi kuvitella, että meillä on aika hyvä ja tehokas opetusohjelma. Mutta aina voi parantaa. Ja meidän täytyy tietenkin vastata niihin haasteisiin ja myös niihin tuuliin, mitä yhteiskunnassa on. Eli tulevina vuosina me tullaan, niin kuin me aina tehdään, mutta uudistamaan meidän kandidaattiohjelmaa eri tavoin. Mutta se, mitä me halutaan tuoda enemmän niin kuin tähän keskiöön, on tämmöisiä niin kuin semmoisia virtauksia yhteiskunnassa, rahoitusmaailmassa, jotka ei pelkästään ole mitään ehkä tämmöisiä niin kuin lyhyen aikavälin muoti-ilmiöitä, vaan mitkä näyttää olevan pysyvämpiä. Me halutaan tulevaisuudessa parantaa meidän opiskelijoiden kvantitatiivisia taitoja entistä enemmän, että he osaa laskea, vai mitä? Vähän lisää ehkä matematiikkaa, mutta samalla myös ohjelmointia. Tekoälyä tuodaan mukaan, ehkä omina kursseinaan, mutta otetaan myös mukaan niin kuin tekoälyn käyttämistä myös näihin meidän niin kuin core-kandidaattikursseihin, kuten corporate financeen ja investmentsiin, osana sitä. Missä sovelluksissa voidaan käyttää tekoälyä ja miten sitä käytetään järkevällä tavalla. Totta kai professorikin pitää oppia tästä jotain. Ja se ei aina ole niin helppoa. Ja miltä tämä näyttää, sekin on vaikea sanoa, mitä tämmöiset kurssit tulee näyttämään. Se on vaikea sanoa, koska tekoälykin kehittyy koko ajan. Ja sitten on myös tullut, varsinkin tuolta pankkimaailmasta, semmoista informaatiota, että teidän opiskelijat ei ehkä osaa tietokantoja kovinkaan hyvin.
SQL ja muita tällaisia niin kuin ohjelmien käyttöä. Ja sitäkin me tullaan parantamaan jatkossa. Tietokantojen opettamista. Ja tietenkin kommunikaatio, ryhmätyötaidot ja sosiaaliset taidot ennen kaikkea. Nehän on ne tärkeimmät vai mitä? Ja niitäkin me halutaan. Ei voi sanoa, että meillä on meidän opiskelijoissa huonot sosiaaliset taidot, mutta meidän täytyy muistaa se, että se on tärkeää pitää siis aina. Yritetään kaikkea voi aina parantaa ja me voidaan tuoda tätä entistä enemmän. Ja meillä on myös tämmöinen Financial Society-kurssi tulossa jossain vaiheessa, ehkä parin vuoden kuluttua, missä me just keskustellaan siitä, että mitä voi sanoa on niin kuin how to fix the world of finance, mitä parantaa niin kuin rahoitusmaailmaa tietyllä tavalla, and how to fix the world with finance, miten kehittää, parantaa maailmaa rahoitusteorian, rahoitusmarkkinoiden kautta. Mitä yhteiskunnallisia piirteitä ja miten rahoitusmarkkinat, millaista interaktiot niillä on yhteiskunnan kanssa. Ja me ei olla ehkä niin paljon käsitelty meidän kursseja tähän asti, mutta tästä lähtien niin tullaan tekemään sitä. Totta kai se tulee sieltä esille sieltä jossain vaiheessa. Okei, mulla on yksi teema vielä. Mä haluaisin vähän puhua ehkä siitä, miten se, mitä me opetetaan rahoituksessa, on muuttunut yli ajan. Tämä voi olla varsin kiinnostavaa teille, jotka olette aikoina opiskelleet rahoitusta pääaineena. Noin. Moniko teistä, on jos aikoinaan tutustunut tähän kirjaan? Brilliant Minds, lähes kaikki nostaa kätensä ylös. Tämä kirja, ensimmäinen painos, tuli vuonna 1981. Sitä käytetään lähes aina rahoituksen ohjelmissa ympäri maailmaa. Tämä kirja on Matti Keloharjun versio, mitä hän käytti silloin, kun hän opiskeli. Tämä on vuodelta 1988 suunnilleen. Ja mä tulen käyttämään tätä kirjaa nyt esimerkkinä. Tämä on se kirja, mitä mä käytin aikoinani, kun mä opiskelin yritysrahoitusta vuonna 1999. Tähän tuli yksi kirjailija lisää. Tässä lukee Hankkenin kirjasto. Mä en varastanut tätä. Tämä oli siis käytöstä poistettu kappale, mitä opiskelijat sai noukkia sitten sieltä, mutta haluan vaan painottaa, että kirjoillakin on oma historiansa. Ja tämä on sitten se kirja, versio, mitä meidän opiskelijat käyttää. 14 painos vuodelta 2022. Ja tämähän on ihan loistava tilaisuus, koska mähän näen oikeastaan historian siitä, miten rahoitusteoria ja opetuksen sisältö on kehittynyt. Olettaa, että se perustuu tähän kirjaan. Mulla on eri versioita eri vuosilta, ihan alkuajoista 91 lähtien. Pidemmällä mä en löytänyt itse asiassa näitä versioita. Niin se oli 91, kun Matti Keloharju opiskeli tuosta kirjasta jotain. Ja myös opetti siitä kirjasta. Niin, katsotaan vähän. Katsotaan, mitä muutoksia näissä kirjoissa on tapahtunut historian aikana. Mä nostan pari pointtia täältä. Markkinoiden tehokkuus, tehokkaat markkinat. Moniko teistä muistaa tämmöisen käsitteen kuin markkinoiden tehokkuus? Aika monta. Se on hyvä. Ja tähän periaatteessa voi tarkoittaa, puhutaan tehokkaista markkinoista, puhutaan silloin semmoisesta pääomamarkkinoista, missä informaatio näkyy hinnoissa, missä esimerkiksi osakkeet on suhteellisesti oikein hinnoiteltu ja missä riskit ja tuotot kulkee käsi kädessä, kun me sijoitetaan. Vuonna 1991 tutkijoiden näkemys oli pitkälti se, että rahoitusmarkkinat on hyvinkin tehokkaita. Siitä olisi paljon keskusteltu tässä vuoden 1991 versiossa. Se oli enemmän tämmöinen niin kuin sävy oli toteava. Ja 6 lessons, 6 opetusta, mitä markkinatehokkuus opettaa meille. Sitten totta kai vuosien mittaan on tullut yhä enemmän evidenssiä sille, että ehkä meidän käsitys niin kuin markkinatehokkuudessa, markkinat on hyvin tehokkaita rahoitusmarkkinat, niin ehkä meidän käsitys siitä, mitä tehokkuus on vähän muuttunut. Ja minulla on myös löydetty tilanteita, missä markkinat ehkä ainoa on niin tehokkaita. Ja sen huomaa selvästi niin kuin tästä uudesta, kaikista uusimmasta painoksesta, otetaan huomioon siellä. Kun puhutaan riski- ja tuoton välisestä suhteesta, se on vieläkin yksi rahoitusteorian ja rahoitusmaailman ydinaiheita. Miten riskit
ja odotetut tuotot kulkee käsi kädessä. Yleensä mainitaan, että mitä suurempi riski sisältyy jonkinlaiseen sijoitukseen, jonka arvopaperin luokkaan, sitä suurempia pitäisi odotettujen tuottojen olla. Vuonna 1991 puhuttiin Harry Markovitsista, portfolio-optimointiteoriasta, ja puhuttiin capital asset pricing-mallista, beettoista. Huomaan, että monet nyökkäilee, eli on sellainen aihe, mikä ehkä vieläkin on jossain tuo takaraivossa. Vuonna 1991 käsitys oli tutkijoiden keskuudessa, että CAPM-malli toimii todella hyvin. Eli niin kutsutut beettat mittaa systemaattista riskiä eri sijoituksille, ja mitä korkeampi tämä beettamittari on, sitä korkeampi on myös se odotettu tuotto tästä sijoituksesta. Mutta itse asiassa 90-luvun alussa eri tutkijoiden myötävaikutuksella tuli selväksi, että CAPM-malli ei toimi lainkaan. Se ei toimi lainkaan käytännössä. Nämä beettat, mitä aina käytetään myös niin kuin sijoitusmaailmassa yleensä, ne ei selitä paljon mitään, eikä ennusta paljon mitään. Ja se on tärkeä asia, mikä tulee nykyään. Niin totta kai kaikissa näissä malleissa otetaan aina huomioon. Ja kirjoissa otetaan huomioon. Voitonjakopolitiikka 91 puhuttiin osingoista. Paljonko pitäisi maksaa osinkoja, miksi pitäisi maksaa osinkoja, milloin pitäisi maksaa osinkoja, milloin pitäisi vaikka siis voittoa takaisin omistajille. Uusimmassa versiossa on tullut osakkeiden takaisinnosto mukaan kuvioon. Keskustelu on pitkälti sama, mutta nyt se keskustelu myös liittyy siihen, että miten valita osinko, jos on suurempi pörssiyhtiö, miten valita osinkojen ja takaisinnostojen välillä. Milloin osinkoja, milloin takaisinnostoja. Luottoriski, junk bonds. Muistaako semmoisen käsitteen? Varsinkin 80-luvun oli hyvin suosittuja, Michael Milken ja muut Yhdysvalloissa. Puhutaan paljon junk bondeista tässä vanhassa versiossa ja luottoluokituksista ja luottoluokittajista. Standard & Poor's ja vastaavat. Uusimmassa versiossa enemmän keskitytään kvantitatiivisiin mittaamiseen, mitä voidaan mitata luottoriskejä kvantitatiivisesti. Ei sanaakaan lähes hyvästä hallintotavasta tässä vanhassa versiossa. Corporate governance ainakin oma luku siltä puuttuu. Kun taas uusimmassa versiossa siihen keskitytään hyvinkin paljon. Ei sanakaan vastuullisuudesta vuoden 1991 versiossa. Nykyään siellä käytetään aika paljon tilaa tuosta kirjasta. Vastuullista sijoittamista, yritysten vastuullista toimintaa. Ja mitä me tiedetään siitä? Ja keskustellaan myös. Ja viimeinen pointti, kun mä päästään Sallan ääneen, niin sitten voidaan palata vähän nopeasti meidän laitoksen tämänhetkisen tutkimuksiin, jos olette siitäkin kiinnostuneita. Niin semmoinen luku, mikä on aina ollut mukana tässä kirjassa, on, mitä me tiedetään ja mitä me ei tiedetä rahoituksesta. Mä katson vuoden 1991 kirjaa, se on vasemmalla puolella, mä katson vuoden 2022 versiota. Mitkä on vieläkin mysteereitä? Mitkä tekijät määräävät projektien riskin ja nykyarvon, eli investointeja vaikkapa? Miten meidän tulisi arvioida eri investointeja, mitä yritykset tekee? Mitkä on kannattavia investointeja, mitkä ei? Me tiedetään enemmän siitä nykyään kuin 90-luvun alussa, mutta vielä paljon avoimia kysymyksiä. Riski ja tuotto. Onko meiltä jäänyt jotain huomaamatta? Vuonna 1991. Riski ja tuotto. Mikä on voinut jäädä huomaamatta? Sama kysymys yhä itse asiassa. Onko tehokkaiden markkinoiden hypoteesista merkittäviä poikkeuksia? Löytyykö merkittäviä poikkeuksia? Meidän tulisi etsiä niitä. Uusimmassa versiossa, kuinka merkittäviä nämä löydetyt poikkeukset tehokkaiden markkinoiden hypoteesista, eli väärin hinnoittelusta tietyllä tavalla on. Markkinaromahdukset, kauhistus. Miten selitämme uusia arvopaperin menestyksen? Jätän toi vähän, mutta se on yhä niin kuin tämmöinen kysymys. Miten ratkaista osingonjakokiista, paljonko osinkoja pitäisi maksaa, pitäisikö osinkoja maksaa ylipäätään, paljonko pitäisi investoida, paljonko maksaa sijoittajille, mutta mukana on tullut totta kai myös takaisinnostossa. Mutta sama kysymys on yhä hyvin ajankohtainen. Ja mikä on likviditeetin arvo, eli miten helposti rahoitusinstrumentti pystyy muuttamaan rahaksi. Sekin on avoin kysymys vielä pitkälti. Ja miten selitämme fuusioaaltoja, eli toisin sanoen, miten selitämme näitä niin kutsuttuja yritysostoaaltoja. Tietyllä ajanhetkellä tapahtuu paljon yritysostoja, tietyllä ajanhetkellä ei. Miten me selitetään tätä?
Vieläkin vähän avoin kysymys. Ja noi on ne, mitkä on vaan 4. painoksessa ja vaan tässä uusimmassa painoksessa. Näitä kysymyksiä. Hei, kiitos mun puolestani. 9 aikaa mä palaan kohta vielä ääneen, mutta nyt mä annan puheenvuoron meidän mahtavalle työelämäprofessorille Salla Pöyrylle. Palataan asiaan kohta. Kiitos. Kiitos Peter. Tieteen merkitys on suuri ja jos ei olisi, niin nykypoliitikot ehkä saattaisi poistaa sieltä Briley Myersin kirjasta pari osiota. Mutta tosiaan mä esitän itseni ja vähän pohdintaa omasta roolista työelämäprofessorina. Eli mitä me oikein tehdään ja mikä meidän kontribuutio on laitoksella. Tänä päivänä meitä on 3. Timo Penttilä, minä itse ja Antti Suhonen. Ja totta kai rooliin sisältyy muokkautuu aina osittain heijastelee henkilöä. Kaikki on väitellyt rahoituksesta ja omat intressit totta kai jossain määrin ohjaa, että minkä tyyppisiä projekteja tekee. Mutta me kaikki myös opetetaan, että se on niin erittäin konkreettinen tapa kontribuoida. Ja itsekin hahmottaa roolia, koska se ei ole yhtään ilmeinen, mitä sitä välttämättä tekee. Vaikka itse on väitellyt ja on akateemista osaamista ja tieteellistä intressiä, mutta se, että sitten kuitenkin muussa työelämässä olleena, niin miten se löytää sen oman paikan laitoksella. Ja työelämäprofessori tosiaan määräaikainen, osa-aikainen rooli, ja kyllähän sen ajan saa käytettyä aika hyvin jo kurssia laatiessa. Eli mitä me tehdään yleisesti? No totta kai niin kuin sillanrakentajia, yliopiston, yritysten, yhteiskunnan välillä osallistua keskusteluihin, tuoda sitä tieteellistä näkökulmaa, osittain yliopistolta muuhun maailmaan, mutta sitten totta kai myös suunta toiseen, eli ajatuksia ja inspiraatiota yritysmaailmasta laitokselle ja yliopistolle. Temaattiset ja ajankohtaiset kurssit, no tässä näkyy tätä pientä otosta, Advances in Financial Technology, oma Ownership and Governance ja Fixed Income. Ja kaikki nämä totta kai heijastelee meidän omaa osaamista ja mitä me ollaan tehty työelämässä aikaisemmin. Ja sitten tuo nimenomaan vähän sellaisia uusia vivahteita, jotka on ajankohtaisia just sillä hetkellä. Ja toinen tutkimustyö myös hyödyntäen käytännön näkemyksiä ja mahdollisesti sellaista, mikä on niin kuin paikallisesti relevanttia. Sillä mä tarkoitan Suomelle relevanttia, Euroopalle relevanttia, pohjois-eurooppalaisessa kontekstissa relevanttia, mutta mikä ei välttämättä aina ole yhtä relevanttia kansainvälisessä kontekstissa. Jos mä ajattelen itseäni, niin mikä puhutteli ja miksi oli tosi mielenkiintoista ryhtyä ja palata akatemian pariin, oli se, että itse väitelyaikana oma väitöskirja käsitteli paljon hinnoittelua, markkinoiden toimivuutta, toimimattomuutta. Mutta sen jälkeen niin työskentelin perheomisteisen sijoitusyhtiön parissa ja istuin parissa pörssiyhtiön hallituksessa. Ja sitten sitä kuitenkin näkee erityyppisiä tilanteita. Ja sitten huomasin, että olisi tosi mielenkiintoista pohtia tätä vähän tarkemmin. Ja mä olin aikanaan mukana Tukholman Handelsin koordinoimassa kirjahankkeessa, missä haastateltiin paljon suurten pohjoismaalaisten yritysten hallituksia ja operatiivista johtoa. Ja se keskustelu se ei aina ollut täysin linjassa ehkä sen suhteen, mitä sanotaan noin niin kuin rahoitustieteilijän oli aikaisemmin oppinut. Ja sitä vaan tuli ajatelluksi, että tässä on paljon sellaista mielenkiintoista, mitä voisi tutkia ja mitä voisi pohtia ja mitä pitäisi pohtia, etenkin niin kuin yliopistokontekstissa. Ja sitten siirryttiin siitä ajasta tähän aikaan. Ja nyt jos jotain, niin puhutaan paljon omistajuudesta. Ja erityyppisistä hallinnointimalleista ja miten niitä kuuluisi tehokkaasti rakentaa ja mitkä ne mahdolliset riskit on. Eli tämä oli tavallaan henkilökohtaisesta näkökulmasta, että miksi olisi tosi mielenkiintoista palata ja saada sitä aikaa, aidosti allokoida sitä aikaa, että lukee asiasta, mahdollisesti käynnistää jonkun tutkimusprojektin ja myös opettaa. Ehdottoman poikkitieteellinen aihealue. Että jos se, mitä Peter esitti, niin ei tarvitse olla huolissaan siitä, etteikö meidän opiskelijat kyllä niillä on tosi kattava työkalupakki, mitä tulee rahoituksen tieteeseen ja kvantitatiiviseen osaamiseen. Että kyllä siinä niin ehdottomasti opiskelijat osaa sen, mitä voisi olettaa rahoituksen opiskelijan osaavan. No, Ownership and Governance aiheena, ja se on tosiaan kurssi, jota mä itse opetan, ja myös aihealue, joka itseä kiinnostaa.
Ja osittain tuli siitä, että kun on istunut eri konstellaatioissa hyvin erityyppiset tahot vastapuolina ja näkee vaan, että riskipreferenssit, ajattelu, kaikki oikeastaan, jos miettii rahoitustiedettä, riskien ottamista, allokaatioita, tavoitteita, sijoitushorisontteja, niin se on ihan selvää, että erityyppisillä toimijoilla ne eroaa toisistaan. Että sekin ehkä asia, missä me aikaisemmin ollaan ajateltu, että nämä voisi olla, no kaikillahan on ne samat tavoitteet ja tavoittelee samantyyppistä riskikorjattuna, niin samantyyppistä tavoitetta, mutta näinhän se ei tietenkään ole. Ja tänään osallistuin paneeliin, koska ownership and governance tämä on erittäin ajankohtainen aihe, ei pelkästään omasta mielestä, vaan se tulee vastaan ja suomalaisessa kontekstissa myös opiskelijoihin, että tämä omistajuus ja yrittäjyys ja mitä meidän kuuluisi tehdä, jotta me myös sitä kautta voitaisiin avittaa Suomea paremmalle kasvu-uralle, oli just siinä kontekstissa kysymys. Että pitäisikö yliopistojen opettaa opiskelijoille hyvää omistajuutta? No se on aika laaja käsite. Ehkä oma vastaus tähän oli, ja ehkä oma tavoite tämän kurssin suhteen, että ei niinkään hyvää omistajuutta tai yrittäjyyttä, vaan kriittistä ajattelua ja tuoda nimenomaan tieteelliseen tutkimukseen pohjautuvaa vuorovaikutusta. Ja osasyyhän tähän on totta kai se, että jos me luetaan lehtiä, jos miettii omistajuutta, jos miettii yrittäjyyttä, tämä koskettaa tunteita ja se kytkeytyy ehdottomasti politiikkaan. Ja ne on niin äärimmäisiä. Puhutaan kasvullisesta omistajuudesta, puhutaan tänä päivänä paljon valtionkapitalismista. Ja totta kai Björn Wahlroosilla tunnetusti hänellä harvemmin mielipiteet on erityisen neutraaleja, mutta on hyvin paljon voimakkaita mielipiteitä. Mutta se on selvää, että jonkun pitää omistaa, jonkun pitää ajaa agendaa, mutta tämä on äärettömän tunteellinen ja helposti politisoiva aihe. Ja sen takia just, jos miettii meidän funktiota täällä yliopistona, niin sehän on vähän poistaa sitä niin kuin tunnepohjaisuutta ja nimenomaan objektiivisesti keskustella ja kriittisesti tarkastella näitä kysymyksiä. Eli Ownership and Governance-kurssin sisältö. Eli miltä tämä kansainvälisesti näyttää? Miltä omistajuus näyttää kansainvälisesti? Helposti me Suomessa ajatellaan, että kaikkihan toimii niin kuin me täällä. No ei tietenkään toimi. Miltä omistajuus, miksi puhutaan anglosaksisista malleista ja miltä niiden hallinnointimallit näyttää? Miltä ne näyttää Saksassa? Entä Ruotsi? Ja nämä erot on aika suuria. Ja kyllähän totta kai kaikki se vaikuttaa siihen, miten päätöksiä tehdään. Omistajamuodot, minkä tyyppiset instituutiot, minkä tyyppiset, jos puhutaan rahastoista, puhutaan aktivistirahastoista, puhutaan passiivisesta omistamisesta, joka on pelkästään niin kuin viimeisten vuosikymmenien aikana kasvanut räjähdysmäisesti. Miten se tulee vaikuttaa päätöksentekoon? Ja kaikki tämä vaikuttaa kaikkiin. Se vaikuttaa mikrotasolla yritysten riskienottotasoon tai investointeihin. Se vaikuttaa ehdottomasti vastuullisuuskysymyksiin, koska näissäkin asioissa jonkun pitää päättää. Eli miten nämä eroavat toisestaan? Ja miten totta kai kaikki tämä vaikuttaa yritysten suoriutumiseen? Eli jos miettii niin kuin ihan tavoitteet opiskelijoiden osalta, niin yhdistää ajankohtainen aihe, mutta nimenomaan akateemiseen tutkimukseen. Ja kun tämä tarkastellaan yli pitkän ajan, koska nyt tästä puhutaan paljon mediassa, mutta totta kai näitä asioita on tarkasteltu ennenkin. Ja nimenomaan tehdä tätä objektiivisella tavalla, edistää kriittistä ajattelua, ehdottoman tärkeää, ja vuorovaikutustaitoja, että nimenomaan ryhmätöiden kautta. Ja puhutaan paljon siitä, että nuoret opiskelijat ei lue eikä kirjoita. No, tämä on kurssi, missä opiskelijat saa lukea ja kirjoittaa. On paljon tieteellisiä artikkeleita, ja tentin lisäksi nimenomaan kuuluu kirjoittaa ja perustella omia näkemyksiä. Sekä kutsua kiinnostavia vierailevia luennoitsijoita. Ja se on ollut kyllähän siinä niin koulun maine, sen näkee, koska ei ole tullut yhtään kieltäytyvää vastausta, kun olen kontaktoinut, että olisiko mielenkiintoa tulla puhumaan. Ja ehkä vielä sen verran paluu tähän tämänpäiväiseen kysymykseen, että pitäisikö yliopistojen opettaa opiskelijoille hyvää omistajuutta ja yrittäjyyttä. No sitä ehkä ei, mutta tämä työkalupakki, se on se meidän ykköstehtävä. Mutta sitten toinen sellainen, että kyllähän tämä niin ympäristönä äärettömän inspiroiva ja energisoiva, että on niin paljon nuoria opiskelijoita. Ja se, jos jotain, jos miettii omistajuutta ja yrittäjyyttä, niin se, että pystyy tuomaan sitten vierasluennoitsijoiden kautta ja vaan tämän ympäristön kautta pientä sellaista
energianostetta, niin se ehkä henkilökohtaisesti on se motivoiva tekijä. Ja sen verran vielä omistajuus noin laajemmin. Asiasta on hyvä keskustella ja hyvä opettaa, mutta sitten totta kai sitä pitää myös tutkia. Ja niin kuin mä mainitsin, niin suomalainen konteksti on meille äärettömän tärkeä, ja pohjoiseurooppalainen ja pohjoismainen konteksti ja eurooppalainen konteksti. Mutta se ei välttämättä globaalisti aina ole se dominoiva konteksti. Niin jotta joku tutkisi näitä asioita nimenomaan meidän ympäristössä ja huomioiden meidän reunaehtoja, niin todennäköisesti se tutkimus tapahtuu täällä. Ja Samuli Knyffär johtaa Aalto Ownership Lab-nimistä yksikköä, ja tänne niin kuin Timo mainitsi, niin varoja kerätään, jotta nimenomaan faktapohjaisesti, hyvällä datalla voitaisiin tutkia näitä kysymyksiä ja viedä keskustelua laadullisesti hyvin eteenpäin. Näin lyhyesti. Yhden popin ajatuksia. Noin. Tuhannet kiitokset Sallalle. Salla sanoi jotain hyvästä datasta. Sitähän aina tarvitaan. Ainakin empiiristä tutkimusta on vaikeaa tehdä, jollei ole dataa. Nyt mä tulen puhumaan vähän laitoksen tutkimuksista. Mä otan 2 tämmöistä tutkimusta, mitä on jo tehty, mitkä on julkaistu esimerkkinä. Ja sitten mä puhun myös niistä tämänhetkisistä projekteista, mitä laitoksella on. Mä laitan siis sähköpostia meidän profiille ja muille kysyä, että hei, nostakaa yksi semmoinen teema, minkä te haluatte, että mainitsen siitä. Sain sitten vastauksia ja mä en ehkä tiedä kaikkia detaljeja näistä tutkimuksista, mitä mä mainitsen siis vähän myöhemmin, mutta mä en sano, että mä tiedän, mitä mä keksin, mutta en aio valehdella, vaan katsotaan. Tuossa mä käyn ihan vaan nopeasti läpi. On täyteslaideja, mikä on aina hyvä olla silloin, jos ei ole varma siitä, että onko liian vähän materiaalia. Niin. Hei, tuossa on tutkimusta. Aluksi tämmöinen temaattinen kuva. Eli me voidaan jakaa tutkimus ehkä niin kuin 3 eri otsikon alle. Yksi on tietenkin tämä rahoitusmarkkina ja arvoperäinen hinnoittelu. Sitten on household and behavioral finance, eli tutkitaan kotitalouksien sijoituskäyttäytymistä ja käyttäytymislähtöistä rahoitusta. Niin voi sanoa, että tämä on historiallisesti tämä on se ala, household finance, missä meidän laitos on ehkä tehnyt sen suurimman kontribuutionsa tietyssä mielessä, mikä on tuonut laitoksen maailmankartasta. Matti Keloharjun tutkimukset 20 vuoden takaa. Mä palaan siihen kohta. Ja sitten on myös yritysrahoitus. Kun puhutaan tästä noin Suomen datasta, niin se on hienoa asua Pohjoismaissa, koska meillä on aika avoin yhteiskunta. Ja meillä on aika paljon semmoista niin kuin dataa, tietoa, mitä me voidaan saada tutkimuskäyttöön. Tämä on tutkimus noin 15 vuoden takaa, missä tutkijat Matti Keloharju, Juhani Linnanmaa ja Mark Greenblatt yhdistää armeijan älykkyysosamäärätestien, mitkä siis tehdään kaikille alokkaille, niiden testien tulokset näiden yksilöiden kaupankäyntiin pörssissä. Okei. Tätä ei pysty mitenkään totta kai identifioimaan, että kuka tämä henkilö on. Eli se on hyvin tarkkaa myös Suomessa, että ei ole mitään salaisuuksia, henkilökohtaisia asioita ei saa paljastaa, mutta havainto 1 on yksi ihminen ja sitten me pystymme yhdistämään hänen kaupankäyntinsä pörssissä, hänen koulutuksensa on yksi asia, mikä voidaan ottaa mukaan tähän huomioon, siihen, että mikä hänen armeijassa mitattu älykkyysosamääränsä on. Ja yleensä totta kai monet, jotka on ollut armeijassa, tietää, että jos monet siis huijaa noissa testeissä, eli tekeytyy vähän pärjää niissä huonommin, kun ehkä olisi oikeasti pärjännyt sen takia, että se
Se voi johtaa sitten siihen, että kukaan ei halua pitää se 12 kuukauden ajan. Mutta mitä kumminkin huomataan tässä on se, että mitä suurempi älykkyysosamäärä näillä testeillä mitattuna, sitä parempi menestys myös osakemarkkinoilla. Mikä on aika... Monet voi sanoa, että ei se ole yllättävä. Mun mielestä se on yllättävä tulos. Mutta se on kumminkin tulos. Se on vain esimerkki. Toinen esimerkki datasta, mitä on tutkimuskäytössä, on lääkereseptit ja myös diagnoosit, mitä ihmiset saa Ruotsissa, siis lääkäreiltä. Tuollaistakin dataa pystyy saamaan tutkimuskäyttöön. Jälleen kerran ei ole mitään mahdollisuutta selvittää, että kuka on kuka. Ja tuossa tutkitaan sitten jatko-opiskelijoiden mielenterveysongelmia. Hyvin, hyvin tärkeä aihe nykyään. Myös opiskelijan keskuudessa ja kaikkialla yhteiskunnassa. Okei, hei. Käynnissä olevaa tutkimusta. Elias Rantapuska. Hänellä on tämmöinen 20 maata käsittävä kyselytutkimus. Jos mitataan sitä, että mitkä on ne tekijät, jotka vaikuttaa siihen, miten me sijoitetaan osakkeisiin. Eli kuinka paljon me sijoitetaan osakkeisiin. Eli minkä takia tietyissä maissa, jos kontrolloidaan niin näiden ihmisten varallisuutta eri maissa, minkä takia tietyissä maissa sijoitetaan enemmän ja tietyissä vähemmän? Mitkä on ne tekijät siellä taustoilla? Onko se kulttuurisia tekijöitä vaikkapa? Estääkö yleissivistävä koulutus taloudellisia vaikeuksia? Eikä sikäli mikään yllätys, mutta on kuitenkin tutkimuksen arvoinen kysymys. Eli jos on yleissivistävä koulutus perus- tai toisella asteella, niin se pienentää ihmisten todennäköisyyttä, että on kausaalinen suhde joutua maksuvaikeuksiin myöhemmin. Okei. Analyytikot. Analyytikkoja, eli pörssianalyytikkoja, jotka analysoi eri yrityksiä ja ennustaa niiden tulevia tuloksia vaikkapa ja antaa osto- ja myyntisuosituksia eri osakkeille, niin ne on ollut hyvin tutkittu kohde sekä rahoitustutkimuksessa ja myös laskentatoimen tutkimuksessa. Ja me tiedetään, että analyytikot tekee tietynlaisia systemaattisia virheitä näissä ennusteissaan. Ja mitä Petri Jylhä ja Michael Lungehoja sitten tutkii tässä tutkimuksessaan on, että oikeastaan yritetään selvittää, että mistä nämä tuloskasvuennusteet, mistä ne potentiaalisesti kumpuaa. Okei. Sami Torstila. Hän tekee tämmöistä vähän niin kuin politiikkaan liittyvää tutkimusta. Aiemminkin on tehnyt myös tässä. Eli jos katsotaan yrittäjiä, niin miten esimerkiksi vallassa oleva hallituksen koostumus ja miten tämän hallituksen politiikka on linjassa tämän yrittäjän omien mielipiteiden ja poliittisten näkemysten kanssa. Miten se vaikuttaa tämän yrittäjän investointihaluun. Okei. Eli poliittisten mielipiteiden yhtenäisyys ja ero, miten se vaikuttaa yrittäjien toimintaan. Markkinabeetan estimaattiarviointi. Aina kun te saatte jotain tietoa vaikka osakemarkkinoista ja että mikä on osakkeen riskipitoisuus vaikkapa, jos olette kiinnostuneet semmoisista luvuista, totta kai tämä pitää mitata jollain tavalla. Mitä nämä Petri Jylhä ja Matthijs Lööf tuossa paperissa yrittää kehittää parempia mittaustapoja. Sitten mennään vähän näihin vaihtoehtoisiin sijoituksiin. Eli Antti Suhonen ja Juha Joenväärä tutkii private creditia, mikä nykyään on noussut hyvin tärkeäksi puheenaiheeksi ja myös sijoituskohteeksi. Meillä ei ole niin paljon dataa tästä pankkien ulkopuolisesta velkarahoituksesta, jos sanotaan private credit. Ja on vaikea tietää, että mitkä ne tuotot tässä mutta suhteellisen uudessa esille tulevassa omaisuusluokassa on. Mutta nyt näillä kahdella herrasmiehellä on parempaa dataa kuin muilla.
ja laajempi tutkimusaineisto, ja ehkä me saadaan jonkinlaisia ensimmäisen asteen vastauksia näihin tuotto- ja riskikysymyksiin liittyen tuohon arvopaperiluokkaan. Ja yksi asia, mikä mä myös haluan tuoda esiin, on meidän hedge fund-tutkimus. Nyt tietenkin hedge fundeille ei oikeastaan ole suomenkielistä vastinetta, mutta erikoissijoitusrahastot, tai miksi niitä voisi kutsua suomen kielellä, niin Juha Joenväärä on pitkään rakentanut tämmöistä tietokantaa, mikä käsittää todella ison määrän näitä hedge fund-rahastoja, niiden tietoja, niiden aitoja tuottoja, mitä ne on raportoinut, ja myös tietoa niiden hallinnoimasta niin kuin markkinaomaisuudesta. Eli meillä on maailman laajin tietokanta hedge fundeista, mitä muilla ei ole. Jopa semmoisista, mitkä ei ole raportoineet näitä tuottoja minnekään aiemmin, mutta ne pystyy saamaan yhteistyössä Yhdysvaltain viranomaisten kanssa. Okei. Hintapaine, Matti Suominen tutki siis osakemarkkinoita, arvopaperimarkkinoita. Ja vielä jos puhutaan näistä vastuullisista yrityksistä, tämä on minusta kiinnostava tutkimus, Markku Kaustian tekemä, on se, että yleensä niin kuin yritysten vastuullisuutta mitataan eri mittareilla, mitä sitten niin kuin myydään, mitä eri tämmöiset rating-yritykset sitten myy sijoittajille ja pankeille ja muuallekin. Ja mitä suurempi tämä mittarin arvo on, sitä vastuullisempi yritys on. Okei. Osoittautuu, jos me katsotaan tämmöisiä ympäristökohuja, voi olla se, että joku yritys on saastuttanut luontoa tai vaikkapa se, että löytyy joku tämmöinen niin kuin salaisuus tai missä yritys on ollut mukana, mikä niin kuin on luontoa tuhoava. Niin mitä suurempi tämä ESG-ratingi on, sitä suurempi todennäköisyys on, että tämä yritys joutuu tämmöisiin kohuihin. Mikä on ihan kiinnostavaa. Anteeksi. Niin, nimenomaan. Ja sieltä yleisöstä tuli kommentti, että väärä mittari. Ja se on nimenomaan tähän se juttu, koska meillä on eri tämmöisiä ratingeja, mitä nämä tahot tarjoaa. Niiden välinen korrelaatio on hyvin pieni. Eli joku reittaaja arvioija voi arvioida, että okei, tämä yritys on todella vastuullinen, mutta sitten jollain toisella mittarilla, mitä muut sitten myy niin kuin näille markkinatoimijoille, se voikin näyttää siltä, että yritys ei ole lainkaan vastuullinen. Miten näitä asioita mitataan, se on vaikeaa, eikä siinä ole mitään vastausta olemassakaan, ainakaan tällä hetkellä. Mutta hei, musta tuntuu, että meidän aika alkaa loppuun. Mä oon puhunut Salan kanssa noin tunnin suunnilleen. Olisiko tullut kysymysten aika, jos tulee vaikka yleisestä kysymyksiä, niin meillä on mikrofoni ja voitte puhua sinne, jos haluatte esittää jonkun kysymyksen. Ja tähän nauhoitetaan, siis se menee tuonne livestreamiin myös, niin tiedoksi vaan. Joo, täällä oli anteeksi jo. Joo, Henri Sederholm, kiitos erittäin mielenkiintoista esityksestä, oli tosi kiva kuulla. Mä oon vuosikurssia, jolloin Brigli Myersin kansi oli täysin musta. Ja kysymys kuuluu, että tuossa tovi sitten niin oli lehdessä otsikko, että surkeat suomalaiset johtajat ja olisin halunnut kuulla, että minkälaista keskustelua tästä asiasta on käyty kauppakorkeakoulussa, joka kuitenkin on tunnettu niin kuin tämmöinen johtajakouluttamo, ja että pitääkö se paikkaansa ja että miten se vältetään tulevilla niin kuin johtajapolvilla, että tämä olisi kysymys. Tuo on ihan loistava kysymys, ja mä toivoisin, että mulla olisi vastaus, että onko suomalaiset johtajat hyviä vai huonoja. Mä en iso johtamisen tutkija, mutta kyllä se vähän kyllä me ollaan oltu, ainakin ne kollegat, joiden kanssa mä oon puhunut, ollut aika skeptisiä niin tuohon juttuun, koska se oli muutamien niin asiantuntijoiden mielipide, varmasti oli asiantuntijoita, mutta sitten se, että miten me mitataan hyvää johtajuutta. Onko se riskinottohalu, onko se usko tulevaisuuteen, mitä tahansa, niin se on hyvin monimutkainen kysymys varmasti. Ja totta kai johtamisen laitoksella tutkitaan johtamista paljon. Mutta sanotaan näin, että
itse ainakin olen skeptinen näihin asioihin, eikä uskalla ottaisi kantaa siihen. Kiitos kysymyksestä. Saanko tähän jatkaa? Anteeksi. Joo. Tästä hiljattain niin tuli, oliko viime viikolla tai nyt hiljattain, niin McKinseyn raportti, missä katsottiin suomalaisia suuryhtiöitä ja kunnianhimoa tavoitteissa sekä kokonaisuosaketuottoja. Ja siitä hetken keskustelleena, niin varmaan se niin kuin niiden lukujen valossa, niin ehkä meillä oli se kunnianhimon taso, ainakin näin niin kuin siinä verrokkiryhmässä, investointitasot selvästi alhaisemmat, mutta lopputulemat meidän pitäisi tuomita vähän vähemmän. Että se voi tehdä meidän johtajista aika paljon konservatiivisempia, jos heti tuomitaan, jos joku asia menee pieleen. Kiitos. Varmasti se, mitä yleensä kuulee, että Suomessa, monissa muissa maissa epäonnistuminen ei ole paha asia, vaan siitä voi oppia jotain, ihmiset kannustaa. Ehkä sitten suomalaiset yleensä ajattelee, siis liittyen omaan epäonnistumiseensa, että on todella noloa ja siksi ei pakasta uskalla yrittää, vaikka ehkä ne muut kaverit ja muut ihmiset ei pidä sitä niin nolona, koska kaikki epäonnistuu silloin. Jollei yritä, niin jollei joskus epäonnistu, ei voi myöskään onnistua. Tai jollei yritä, niin ei myöskään voi onnistua, mutta silloin voi epäonnistua. Kiitos, oliko sulla? Joo, kiitos. Kiitos esityksestä. Elina Björklund on nimi ja Brilja Myers on vuodelta 1991. Loistava. Jota poikani käyttää edelleen, eli näin samaa versiota. No, mutta kysymykseen liittyy siihen, että nyt Kauppis on osa Aaltoa. Niin miten se näkyy rahoituksen laitoksella? Et esimerkiksi maininnut semmoista, kun odotin, että olisi ollut Quantum Financeista joku maininta. Kerrotko vähän, että miten ollaan yhteydessä muihin kouluihin? Joo, sehän on niin kuin silleen totta kai, että Aalto tarjoaa paljon mahdollisuuksia yhteistyöhön, mutta tätä yhteistyötä ei aina toteudu sen takia, että se pitäisi olla nimenomaan tutkijalähtöistä. Että pitäisi olla kiinnostusta tietysti tutkijapuolissa, vaikka meidän laitoksella, just niin kuin tehdä tuon tyylistä tutkimusta, mitä ei niin kuin tällä hetkellä ole. Mutta varmasti näin, että kyllä sieltäkin tulee välillä sitten niin kuin kyselyitä meille suuntaan, mutta enemmän niin kuin tämmöistä niin kuin asiantuntija-apua siitä johonkin tiettyyn ongelmaan. Eli meillä on kyllä kommunikaatiota heidän kanssaan, mutta ihan niin kuin tutkimusprojekteja ei ainakaan vielä olla saatu käyntiin. Mutta kommunikoidaan kyllä, että se toimii niin kuin hyvin tämä kommunikointi. Kiitos. Jes, Dennis Kasson tästä ja valitettavasti en muista mikä kirja oli käytössä, mutta varmaan se uusin, mutta se oli ihan digiversio siitä, niin kannesta en tunnistanut, mutta itse valmistuin juuri viime vuonna, niin ei sinänsä pitäisi kysyä mitään, mutta kysyn kuitenkin, että vähän tuosta tuli mieleen, kun sä mainitsit siinä, että kandivaiheessa, että se on niin tosi putkimaisesti, mikä on ihan totta, että siellä ne kurssit niin halutaan, että okei, että opiskelijat lukee nämä tietyt kurssit ja tietää ne tietyt asiat ennen kuin siirtyy sinne maisteritasoon. Mutta tiedän ihan kokemuksesta, että monet kuitenkin, jotka tulee maisteriohjelmaan, tulee sitten jostain ulkopuolisesta, että ne ei sitten välttämättä ole käynyt sitä samaa kandiohjelmaa. Niin onko teillä koskaan tullut sellaista fiilistä, tai niin tällainen, ehkä en nyt sanoisi ongelma, mutta joku tällainen tilanteita, että on tullut opiskelijoita, joilta sitten on puuttunut nämä putkimaisuudet, mitä olisi niin haluttu, että olisi nähnyt sitten sieltä maisteritasolla? Todella hyvä kysymys. Eli meidän maisteriohjelmahan voi niin kuin tulla myös ulkopuolelta, niin kuin meidän oman pääaineen ulkopuolelta. Meillä on ulkoinen haku, eli lähes mistä tahansa muusta maasta opiskelijat voi hakeutua meidän ohjelmaan, pyrkiä sinne, ja myös muista pääaineista tulee siirtymiä, ja myös IB-linjalta Mikkelistä tulee totta kai myös niin kuin ihmisiä, mikä oli siis, on ollut Mikkelissä pitkään. Ja toi on ongelma. Yksi asia, millä tavalla me yritetään totta kai ratkoa ongelmaa vähän, että me katsotaan sitä tietotasoa, mikä näillä kandidaateilla on. Että onko he opiskellut vaikka rahoitusta aiemmin, paljonko heillä on kauppatieteen opintoja. Ja sitten jos näyttää siltä, että okei, me halutaan, että tämä henkilö hyväksytään meidän ohjelmaan, hänellä on ehkä kaikki niitä tietoja, mitä me voitaisiin olettaa, että tarvitaan maisteriohjelmassa, mutta hän on niin todella hyvä kandidaatti muuten, niin me voidaan sitten niin hyväksyä hänet ohjelmaan, ja jos hän tulee, siinä on ehtona sitten, että hän joutuu käymään muutaman kurssin sieltä kandidaattitasolta, niin täydentäviä opintoja. Että se pääsee niin sit suunnilleen aika nopeasti siihen niin suunnilleen samalle tasolle, missä meidän muut niin maisteriopiskelijat on. Joo, Pekka Hölttä ajalta, jolloin koulussa ei rahoitusta nyt erityisesti vielä opetettu ja hieman sitä sitten käytännössä siihen on tainnut törmätä vuosien varrella ja alkaa olla
ikimuistoista menneisyyttä, mutta miten te täällä laitoksella itse koette nyt rahoituksen osana niin kuin tätä kokonaisvaltaista liikkeenjohtajaksi valmistautumista, että täällä tietysti kaikki luulevat, että se oma ala on se kaikkein tärkein ja sieltä pääsee kaikkein pisimmälle. Joskus se on ollut kansantaloustieteen niin kuin markkinointia ja milloin mitäkin. Ehkä tähän vähän liittyen, että mitkähän mahtaa olla yleisimmät sitten sivuaineet rahoituksen opiskelijoille, että mitä he hakee niin kuin siihen rinnalle. Jos saa vielä kolmanneksi kysyä, että teillä on varmaan statistiikkaa siitä, että nämä valmistuneet, niin minkälaisiin työtehtäviin he nyt sitten ensimmäisen 3-5 vuoden aikana tyypillisesti päätyvät? Kiitos, hei. Hyviä kysymyksiä. Ensinnäkin, niin jos ajatellaan niin kuin liikkeenjohtajaa, niin me ei haluta kouluttaa niin siis sellaisia ihmisiä, jotka tuntee vain sen oman alansa. Eli pikemminkin voisin ajatella näin, että kauppatieteiden kandidaatti- ja maisteriohjelma, se on kuitenkin hyvin generalistinen koulutusohjelma vai mitä. Sitten voidaan keskittyä johonkin aineeseen, mutta se on hyvin tärkeää, että opiskellaan myös laajemmin ja saadaan niin kuin kokonaiskuvaa liike-elämästä sillä tavalla. Ja toinen kysymys, oliko tämä kysymys hetkinen, toinen kysymys oli sitten, tai se, mihin meidän opiskelijat menee töihin yleensä valmistumisen jälkeen. Me ollaan tehty tuosta ihan niin kuin alumnitutkimuksia. Aika iso osa menee vaikkapa konsultointiin. Ei aina näihin suuriin konsulttifirmoihin, mutta jonkinlaisiin konsulttitehtäviin. Sitten on niin kuin asiantuntijatehtävät. Mitä se tarkoittaa? Se on tilastollinen termi, mutta asiantuntijatehtäviin. Niin kuin rahoitusalalle, jos ajatellaan niin kuin pankkisektoria, rahoitusmarkkinoita, noin 30% meidän opiskelijoista menee sinne sitten. Mutta sitten niin kuin jakautuu lähes kaikkialle tämä niin kuin meidän opiskelijoiden, että minne ne menee töihin ja mistä ne löytää itsensä 3 tai 5 vuoden kuluttua. Mutta oli ehkä niin kuin ne keskittymät, mitä sieltä löytyy, oli siinä. Sivuaine, hyvä, kiitos. Sivuainekysymys, eli 2 suosituita sivuainevaihtoehtoa on taloustiede ja laskentatoimi. Mikä ehkä sillä tavalla ymmärrettävää, koska rahoitus on niin kuin aineena on siinä taloustieteiden ja laskentatoimen niin kuin kolminaisuudessa tietyllä tavalla. Meillä on taloustieteen elementtejä meidän aineessa, meillä on laskentatoimen elementtejä meidän aineessa, ja noin ne suosituimmat, niin kuin mitä sitten ottaa. Sitten jos ajatellaan kandidaattitasoa, niin monet tekee sivuaineen sille, että ne menee vaihtoon. Suuri osa meidän opiskelijoista vaihtoa ulkomaille. Sillä voi tehdä sivuaineen niin kuin silläkin tavalla. Olisiko mitään muuta, mikä... Ei, kyllä noin on niin kuin suosituimmat sivuaineet noin sitten. Päivää. Hector Björklund nimi. Mä oon vuosikurssia siitä, että mun varmaan pitäisi olla digitaalinen kirja, mutta mä käytän tätä mun äidin mainitsemaa kirjaa 90-luvulta. Ehkä pitäisi vaihtaa digikirjaan. Mikä on, Peter, sun lempi hyödykkeen arvonmääritysmalli ja miksi? Puhuuko nyt vaikkapa, jos ajatellaan jotain rahoitusinstrumenttia? Joo, mennään sille. Mä yhä ajattelen, että Pharma Friends 5-faktorin malli on luultavasti se paras, jos sä puhut niin tältä taustalta. Että kyllä, 5-faktorin malli Pharma Friends. Miksi? Ihan sen takia, että se selittää parhaiten eri arvopapereiden poikkileikkaustuottoja, eli selittää parhaiten niiden keskimääräisiä tuottoeroja niistä malleista, mitä meillä on tällä hetkellä. Kiitos. Oli tekninen kysymys. Voisin kysyä tähän väliin Presemosta. Oli tullut etukäteen jo kysymys, että mitkä ovat globaalisti suurimmat omaisuustyypit? Asunnot, valtioiden velkakirjat, yritysten joukkovelkakirjat vai joku muu? Ja sitten, että mitkä ovat suurimpien koot ja kokojen suhteet toisiinsa, noin about. Mä en ole tekoäly. Tehdään näin, että tuo kysyjä saa lähettää mulle ilman muuta sähköpostia ja mä vastaan, kun mä katson tilastoja. Mutta se on hyvä kysymys, mutta en uskalla tässä videoitaessani vastata paljonkaan. Mutta ottaa yhteyttä muuhun, niin mä kyllä vastaan siihen.
Voisin kysyä sitten toisen vielä putkeen, oli tullut tässä vähän aikaa sitten, että onko riskinotto ja riskinottokyky osa rahoituksen tutkimuskenttää? On. Hyvin keskeisessä osassa. Totta kai yksi asia, mitä me tutkitaan, mikä liittyy tuohon, on se, että miten riskiä palkitaan. Mutta rahoitustiede, jos se pitäisi niin määrittää yhdellä lauseella, on oppi siitä, miten me tehdään päätöksiä epävarmuuden vallitessa. Epävarmuus on riski. Meidät erottaa perustaloustieteestä se, että me otetaan aina tämä riski-epävarmuus huomioon kaikissa meidän tekemisissämme. Ja just tämä riskinottohalukkuus ja riskikyvykkyys, se liittyy hyvin vahvasti tähän, ja sitä tutkitaan kyllä eri tavoilla. Joo, kiitos. Oli onko tämä päällä? On. Tosi mielenkiintoisia nämä teidän molemmat esitykset. Mulle, joka olen ikäni tehnyt markkinointia ja kansainvälistä markkinointia, niin niitä olisi myöskin hyvin sivistävää. Mutta mun kysymys liittyy just tähän riskinottoon, kun nyt keskustellaan niin vakavasti siitä, että Suomen talous on kasvanut huonosti pitkään, niin kuinka tärkeä tekijä tässä hitaassa tai olemattomassa kasvussa on se, että meillä suurina omistajina isoissa yrityksissä on esimerkiksi paljon näitä eläkeyhtiöitä ja tämmöisiä, jotka niin kuin missionsa puolesta ei ole mitään ykkösriskinottajia. Eikö tuo voisi olla omistajuuteen liittyvä kysymys? Haluaisitko Salla sinäkin vähän päästä ääneen, niin mä en liikaa etule tässä. Onhan se nimenomaan näin, että jos miettii, että onko ne just meidän eläkeyhtiöt, onhan meidän siis valtion omistus. Valtio on tosi suurin yksittäinen omistaja. Onko valtio sitten rooliltaan, kuuluuko se olla se suuri riskinottaja? Todennäköisesti ei. Mutta enemmän jos miettii näitä omistajatyyppejä ihan noin rakenteina ja mitkä niiden tavoitteena on, niin kyllä ne luonnollisesti eroaa toinen toisestaan. Oli se sitten... Jos miettii eläkevakuutusyhtiöitä, niin toisaalta niiden omistaminen ja omistajuus, niin missä määrin se suoraan heijastuu siihen yhtiöriskinottoon, ne ei välttämättä kuitenkaan sitten ole yhtä aktiivisia kuin mitä moni muu omistajakategoria, sanotaan niin kuin perheomistaja tai muu vastaava. Mutta kyllähän niin kuin sijoitushorisontti on toinen tosi iso. Itselläni tuolla mielenkiintoinen nosto silloin, käy läpi tätä kirjallisuutta, oli myös verrata, otetaan niin kuin paljon jenkkitutkimusta, mutta jenkkimarkkinoilla kun kuvailtiin näitä aktivistisijoittajia, jotka sitten taas on ehkä, niin kuin moni voisi mieltää, että sit hyvin selektiivisesti, mutta riskiä ottavia. Heidän mandaatit sit monesti on tehdä joku transformaatio, monesti myydä yhtiö, mutta heillä oli myös keskimäärin 1 vuoden omistusaika. Ja siinä tutkimuksessa todettiin, että eihän nämä yhtään ole niin lyhytaikaisia kuin mitä monesti kritisoidaan. Ja taas eurooppalaisittain nykyään meidän mielestä 1 vuosi on aika pirun lyhyt aika. Että kyllähän sekin vaikuttaa siihen riskinottoon. Mutta tuo on todella relevantti kysymys ja se, että miten tavallaan sitä jos nyt ei suoraan riskiä, mutta tavoitteellisuutta mahdollisesti voi parantaa, niin kyllähän siinä omistajilla ja etenkin eurooppalaisessa kontekstissa, missä meillä ei ehkä ole yhtä aggressiiviset pääomamarkkinat kuin mitä Jenkeissä, niin kyllähän täällä se rooli on nimenomaan pääasiassa aktiiviomistajilla. Onko Petterillä? Ei ole mitään, se on hyvin tyhjentävä vastaus. Kiitos siitä. Täällä oli Presemosta tullut vielä yksi kysymys. Vastuullisuus kiinnostaa erityisesti nuoria ja on hienoa huomata sen olevan mukana myös rahoituksen opetuksessa. Näkyykö rahoituksen yhteistyökumppaniyritysten kiinnostuksessa muutoksia nyt kun EU pohtii uuden kestävyysraportoinnin vesittämistä ja uudet aiheet esimerkiksi turvallisuuteen ja puolustukseen liittyen kiinnostavat enemmän? Ja näkyykö yhteistyökumppaneissa, mikä oli se? Joo, yhteistyökumppaniyritysten kiinnostuksessa muutoksia. Meidän ohjelmaan vai? Sanotaan näin, että totta kai kaikki tämmöiset asiat, mitkä on yhteiskunnassa pinnalla, ne totta kai vaikuttaa yrityksiin, myös sitten miten yritykset suhtautuu tulevaisuuteen, miten yritykset näkee oman toimintansa siinä kehikossa.
totta kai se sitä kautta tulee myös meille. Ja sieltä voi tulla sitten kysymyksiä ja pyyntöjä myös yritysmaailmasta, okei, että teidän pitäisi opettaa niin kuin tätä aspektia, ottaa tätä enemmän huomioon. Ja totta kai samalla tavalla ei pelkästään yritysedustajia, vaan opiskelijoita, jotka on ollut vaikka harjoituspaikoista ja ollut töissä tämmöisessä yrityksessä. Ja sieltä on voinut tulla viestiä niin kuin opiskelijan kautta, että tämä olisi hyvä niin kuin ottaa enemmän huomioon meidän opetuksessa. Mutta vastaus tuohon kysymykseen on kyllä, olettaa, että kysyjä kysyy sitä, mitä mä oletan hänen kysyneen. Hei, mä en tiedä, onko mä viimeinen kysyjä, mutta Pia Riski ja olen tuolla rahoitussektorilla töissä. Kysyisin, miten asemoitte itsenne suhteessa Hankkeniin? Tunnette Hankkenin erinomaisen hyvin. Eli mikä tekee suomenkielisestä koulusta tulleesta henkilöstä paremman mahdollisesti, jos tekee? Tai että mitä eroja on ehkä rahoituksen opinnoissa molemmissa kouluissa? Joo, kiitos. Tuo on vaarallinen kysymys, mutta se on myös todella hyvä kysymys, koska siis Sallahan on opiskellut Hankkeenissa, valmistunut sieltä tohtoriksi, niin minäkin, viittasin kysymykselläsi. Siis molemmathan on niin kuin Suomessa niin kuin todella huippukauppakorkeakouluja. Ei sitä ole kysymystäkään. Katsotaan tutkimusta ja katsotaan myös niin kuin opetuksen tasoa. Jos me ajatellaan Hankkeen ja meidän rahoituksen opiskelijoita, niin ehkä semmoinen yksi iso ero, mikä ei ehkä suoraan liity siihen, mitä ja miten me opetetaan, mutta se on se, että me ollaan valikoivimpia opiskelijan suhteen kuin Hankkeen. Eli Hankkeen niin kuka tahansa, ainakin näin oli vielä vuosi sitten, saa opiskella rahoitusta. Eli ei oikeastaan niin kuin mitään, on siellä tiettyjä sisäpääsykriteereitä, mutta enemmän niin, että joku tietty kurssi pitää olla käytynä ja muuta, kun taas meillä se valikointi on niin kuin siinä vaiheessa jo paljon niin kuin paljon suurempaa, mikä ehkä voi sit viitata siihen, että niin kuin ketkä jaksaa panostaa opintoihin, ketkä aidosti on kiinnostuneita rahoituksesta. Mutta jos pitää vertailla niin kuin Hankkeenin valmistuneita opiskelijoita, meitä valmistuneita, niin mä sanon, että molemmat on todella hyviä. Vaikea nähdä eroja sitten. Jos sanoisin, että Hankkeen tulee huonompi, semmoista olisi itse huonompi. Väärät vastaamassa. Jag kan svenska, absolut. Alkaako meidän kysymyspatteri olla tyhjennettynä? Kiitetään vielä kerran uploadein Sallaa ja Peteriä. Kiitos. Ja tiedoksi, että mun prelimajors oli myöskin tuo sama kuin Keloharjun Matilla. Näköjään oli tosi tuttu kansi ja multa löytyy hyvin alleviivattu kopio kotoa myöskin. Niin kuin tapana on, jatketaan täällä paikallisen yleisön kanssa tuossa sitten virvokkeilla ja keskusteluilla ja kiitos kaikille.